Iso ikko. Onko disko valo? Iso ikko. On. Tanssitään. Tää on kivan näköinen täältä alhaalta päin. Siis, excuse me. Miten tää toimii? Moi! Moi! No mä en näy. No niin, nyt näyt. En halua näy. Mä toin Ronaldolta pallon pois. Sitä. Niin sitten ei, on paha. Sitten on vähän paha. No kun pelaa sitä tyttösäpää, sitähän on. No kun... Hoho! Oi! Tartos! Ei! Boksiin, koska sit mua pelottaa. Ei oo boksiin koko. Joo, sä voit katsoa siitä ikkunasta. Poika ampuu nyt haulikolle noita raketteja. Raketteja vastaan. Osuko? Hyvä. Mätti. Idiot. Leo. Meni. Ootko meni? En tiedä mihin meni. Piilo. Ai, okei. Nyt on ruuhka Inkerilläkin ase. Jotta me voidaan taistella ilotulitteita vastaan! Onks valmis? Oi, toi on kiva. Otekki. Kiva. Otekki, joo. Kato, hienosti. Otekki. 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 Joo. No olipa aika surkea. Nyt alkaa retropelisessio. Pelaan tyttären kanssa vähän matsia retropelillä. Mä ostin tommosen retromasiinan joululahjaksi lapsille. Ai niin! Oh my god! Hirviä aina! Tuo jo sieltä! Oisko to... Siis... Apu, mä oon aika huono tässä pelissä. Voi liikkeet ja kaikki. Miksi? Leona, mitä sä teet? En mä tiedä. Leona oli hieno. Leona oli hieno. Mä kuolin. Go. Hei, hei. Sori. Ai, mä kuolen kohta. Leona tormentiin siihen. Mulla on 8 raketit paukuteltu. Oli aikamoisia tyssyköitä. Voi voi. Ensi vuonna vähän komeempaa ja suurempaa. Hyvää uutta vuotta! Apua, vuosi vaihtuu ihan kohtaan! Tulee! Nyt on kiire! Ihanaa uutta vuotta kaikille! Pus pus!
No.